Morjesta! Project Sproutin Niilo ja Tero tässä taas. Se olisi taas syksyn taimenen rauhoitusaika ohite ja oltais päästy taas jatkaa meidän koskenlastushommia nyt joulukuun alussa. Meillähän on jo vähän niin kuin traditioksi muodostunut tää, että ollaan kautta aloittelemassa joulukuusta Huopanenkoskella. Ja niin ollaan tänäänkin. Ja tämähän on ihan perinteisen näköinen joulukuun alku, että on harmaa, niin harmaa päivä kuin voi olla ja loskaa maa täynnä. Mut ei mitään, me kalastetaan pikkusen erilaiset olosuhteet kuin viime joulukuun alussa, kun oli paljon lunta ja pakkasta plussan puolella ja tämmöistä. Näillä mennään. Niin jo. Joo, tässä maa oli mustana jo pitkään aikaa taas lämpimien kelien jälkeen, mutta nyt pikkusen eilen tipahti lunta pintaan ja nyt ollaan sit sohjossa kahlaamassa. Eihän se meidän menoa haittaa kuitenkaan. Ja toisaalta mukava heittää pikku plussassa, kun ei jäädy siimat ja sormet ja kaikki muut vehkeet. Eiköhän tästä ihan mukava päivä saada aikaiseksi. Kyllä vaan. Ei se auta, se on lähdetään vaan heittämään ja katsomaan, että mikä meininki tuolla kosken puolella. Lähdetään nautiskelemaan. Just näin. Siitähän se lähtisi taas sitten tämän kauden kalat käyntiin. Mulla on täällä vanha kunnon luottoperho talvikeliin. Valkoinen liitsi. Valkoinen liitsi roikkuu siivon päässä ja tää on kyllä niin semmonen klassikoksi muodostunut aina talvikeliin kalastettaessa. Paljon jos muihin tuo oikeastaan uskottua. Pitäis nyt vähän kokeilla aina muitakin perhoja sit heittää väliin, mutta toisaalta mitäpä sitä hyvää vaihtelua. Osh. Pieni. Päästäänhän vaan pieni eteenpäin. Mä nyt ymmärtän lähteä tuolta haavasta. Jaa, se olisi joulukuunkin taimentili avattu ja tämähän oli ihan hauska, että se tuossa Niilolle just aikaisemmin sanoi, että nyt näyttää ihan toukokuulta, niin kalastaa niinku toukokuussa konsana ja heitin tonne vaan kovaan möyhyyn. Toki eihän tää kala sieltä ottanut, tämähän otti sit tuolta hitaamman virran puolta, mutta virran reunasta sitten vaan perhoa alaspäin roikottamalla, mutta sama se möyhyy heittämällä.
sen kanssa hommaa. Oho. Joo, sitten molemmille avauskala saa. Tästä on mukava lähteä päivää kehittämään. Lähdetäänkö syömään lihapiirakoita tuolta? Hyvä vaan. Nyt saa ottaa palautetta Simsistä. No mitähän tuohon tuumais? Puoli kautta käytössä olleet Simsi kahluukamppeet. Nyt huomasin, kun tuossa heinikon puolella tepastavia. Sen verran, että nilkkaa oli vettä, niin rupesi kantapää jo kastumaan. Neopreenisukka tihkuu jostakin tuolta kantapäästä läpi. On vähän nihkeä, että melkein uudet kamppeet. Heti on joku vuotokohta niissä. Nää on näitä. Joo. En tiedä mitä ne on kalat täällä syönyt takavuosina, mutta toi nimitukaima 50 senttinen 99 saatu taimi, jos se on oikeesti 4,1 kiloa painanut, niin mä haluaisin kyllä saada saman muotoisen. Joko mun mitta valehtelee, että tässä on jotakin hämärää tossa. Mikä iso tääkään. No. Joo, kyllä nyt meinaa tosissaan olla kala tiukassa, että edelleen on ne 2 kalaa vaan ylhäällä ja äsken tossa mietittiin, että mennään tohon Suvannon toiselle puolelle, mutta sit niillä olikin tossa yksi värppi ja pääsi hetket väsyttelemään, mutta sekin sit irtos se kala. Katsotaan, joo, seuraavaksi varmaan tohon toiselle puolelle ja sitten ehkä mietitään, että jos käytös tulla Niskalan kanssa katsoa, että pääsikö sieltä mistään heittää. Vähän on jopa mieli maassa tällä hetkellä, kun on nyt jotenkin paljon vaikeampaa mitä odotettiin. Ikävästi nuo oksut menee tänne veden päälle. Ei oikein löytynyt hyviä heittopaikkoja tältä rannalta nyt, niin pari ihan pienet vippasut sai tehtyä tohon, mutta kyllä meidän pitää lähteä takaisin tänne ekalle puolelle, missä oltiin heittää ja mistä nyt on vähän jotain tapahtumiakin saatu. Lähdetään vaan suoraan takaisin sinne koittaa. Hyvin erilaiset olosuhteet viime vuoteen, että ei ole läheskään niin kylmä ollut tää syksy, että mä tiedän,
Ollaanko nyt vähän vähemmän paikoilla vai mikä juttu? No, me yritettiin seuraavaksi tehdä vielä viimeinen kopas tonne alaspäin ja käydään kyllä toiselta puolta heittää sitä alempaa suvantoa, niin sitten todennäköisesti tulee ihan hämärä hyvin pian, että otetaan otsalamput tuosta taskuun mukaan, että jos joutuu pimeässä käydä takaisinpäin. Katsotaan, jos meidän viimeinen ponnistus sitten tuottaisi tulosta tuolla. Lähdetään koittaa ennen kuin se hämärä iskee. Oi. Kopakko. Jaha, lähdetään himo. Joo, eiköhän se ollut tässä nyt tällä kertaa. Ihan se nyt riittää. Ihan toi vähän pettymys. Niin kuin kalallisesti. Niin. Vaikka se toisaalta oli ihan kiva, kun ei ollut pakkasta. Silleen harvinainen joulukuun reissu, että pääsi plussakelille ihan niinku koko päivä heittää. Ihan siis aamusta asti. Olosuhteet oli ihan siis sillä siedettävät ja hyvät, mutta yleensä ollaan kyllä paremmin onnistunut näin joulukuun alussa. Niin ollaan. En tiedä. Tosin on kyllä ollut erilainen syksykin mitä vaikka viime vuosi. Viime syksynähän oli tosi paljon kylmempiä tässä kohtaa oli ihan täys talvi. Niin. En tiedä sitten vaikuttiko se vai oliko vaan sattumalta huono päivä. Vai oliko miehissä vika. Paha sanoa. Vai kaikki edellä mainitsi. Tiedäpä näistä. Jep. No, mutta eikä sinä auta kun lähdetään taas uusia reissuja suunnittelemaan. Joo, ja makkaroiden kautta. Makkaroiden kautta. Lähdetään.